kohtauksen aihe on työnhaku. Työnhaku. Ja Kari aloittaa ensimmäisenä puhumaan siellä. Päivää. Tulin sitä rankkurin virkaa kyselemään. Vieläkö se on vapaana? Ja olen Olli. Terve. No tervepä vaan. Niin, kävelin tuosta vain ohi ja näin sen lapun ikkunassa, että täällä saisi napata eläimiä kiinni ja mahdollisesti tappaa niitä vielä, jos niitä... Minkälaisia eläimiä ajattelit tappaa, poika? Meillä kun ei ole kuin papukaijoja ja jonkin verran marsuja. No, papukaijatkä hyvin. Marsut olen tappanut monta. Olet tappanut monta marsua? Missä mukaan? Voihan se mahdoton. Se oli sellainen nolotilanne, kun minulle annettiin ikään kuin vastuun oppimiseksi tällainen lemmikkieläin. Ihan totta. Sehän on uskomatonta. Annettiin marsu lemmikiksi tommoselle tapiirille. Sitten minä kokeilin, että osaako se uida. Uida? Kiisselissä. Se oli niin sakea, että marsu sukelsi ja minä luulin, että se etsii sieltä... No, meillä kyllä papukajoja. En minä tiedä, te vaikutatte epäilyttävältä. Teissä on jotain sellaista, mistä äiti varoitti. Te katsotte minua niin oudosti. Taitaa olla parempi, että... Vai oudosti? Onko mitään outoa minussa? Tässä Vitonen lähde kanssani tonne... Niin, tätä minä juuri odotinkin. Mitäköhän tästä seuraa, jos minä nyt kuitenkin yritän... Noniin, ala mitä vetää. nämä rahat ja... Minä annan teille 2 markkaa takaisin. En minä nyt voi tuollaista hintaa ottaa. Ja... Mitäs täällä on? Natsikypärä.